Terve, se on Jussi Kalle täällä. Saat Jussi Kalle. Tyhmä. Voi vi... I go to Tampere. That's pretty close to me. Okay. Can we suck and fuck? Yes. Do you fuck bitches in the lane battle? Juu. Juu. Ihan vitus. Ihan vitus. I fucked your mama. Vittu, mikä appinimi. Why is your ops name I fuck you, your mom? Why not? Siinä on hyvä pointti. So I fucked your mom. No. You can do it. What the fuck? Tossa oli muuten toinen kaikki. City. City. Ei voi oikeesti olla noin vitun tyhmi. Right. I am homosexual, man! Se on... No se on paska. Tossa nyt on perkelee.